Niin, terve Aasia. Se olisi sitten tukavikan päivä tätä vuotta. Ja sitten niinku huomenna sitten tää niin uusi vuosi taas rakentaa paukkuu. Ja sitten ihmisiä liikkeellä taas joka puolella. Ainakin raketeista huomaa, että mistä niin porukka liikkuu. Hyvä, että vähän on sellaisia paikantavia. Tai sellaisia niinku näin hätäraketta, mutta kuitenkin on se hyvä katsoa niiden perusteella, missä porukka liikkuu. Pimeämpi polku täällä. Ei katuvaloja ollenkaan. Nää on peltoaukio. Revon tuli ehkä niinku luvattu tälle iltaan. Kaakkois-Suomessa ehkä olisi niinku parhaimmat nää revontulet, että täällä muuten pilvistä, että niinku paikoittain vaan aukeaa. Joo, mitäs tässä näin? Ei tässä nyt oikein mitään ihmeempiä tänään vaan, niin kaverin kanssa vähän niinku leikkaa. Leikkoa vähän vedettiin tuossa leikko nelosta ja sitten siinä pelattiin Star Wars Battlefront ja siinä on se niinku ihan hieno peli, että siinä niinku se on tämmönen monipuolinen vähän vaihtoa noin yleisiin sotapeleihin Call of Duty ja sitten Battlefield ja että se vähän niinku on itse asiassa sellainen Killzone Borderlands ja Call of Duty sekoitus tää uusi Star Wars, että siinä niinku on niinku nää perinteiset hahmot justiin ja sitten niinku siinä on tää, no, siinä on pahikset perus, keisari ja Darth Vader ja Boba Fett ja niin edespäin, Skywalker, Han Solo. Sitten prinsessa Leia, onko se nyt oli vai? Ja sinä oikein muistan nimen, se siitä hahmosta niin paljon välittää. No niin, nyt on jos aukeampaa kyllä ja valottaa täällä. Kuitenkin niin siinä on esimerkiksi semmonen hieno moori. Game moori, että siinä pystyy niinku sankarit poistaa niinku nää pahikset just. Et siellä Han Solo ja sit Leia ja Luke Skywalker vastakkain näin keisari ja Boba Fett. Darth Vaderia. Se on niinku sinällään huvittava niinku peli siinä. Siinä saa niinku päähahmoja pidettyä sitten. Et siinä niinku sit vaihtuu aina 5 erää ja sitten niinku vaihtuu aina niinku että on pahikset ja sitten ne hyvikset. Sitten otetaan niitä imperiumi tai sitten näitä rebelin sotilaitakin. Että kyllä se peli niinku vaihtelee ylipäätään niinku sille, että ei tarvi aina olla se sama ase. Sillain niinku, että nää toistaa aika paljon Battlefieldit ja nää toisiansa, mutta tommonen laserpelimainen
versiokin niinku vaihtuuks ihan niinku mukavaa vaihtelua niinku. Muuten on tullut kodia sen verran vielä koitettua. Kyllä siihen niinku kyllästyy jossain välissä. Ei siitä semmoista samaa räiskintää jaksa ihan ikuisuutta. Suosittelen kyllä tästä armarista. Kyllä mielenkiintoisempaa se oli. Mä en itse asiassa ole kattonutkaan. Tai siis nyt en katoin silloin kaikista armarista. En mä silloin joskus välittänytkään niistä ja sanoinkin, että ei niitä hyviä ole. Kyllä ne niinku menee sitten, että nyt varsinkin katsotaan uusimman, niin siinä sitten innostui siitä tehosteista ja vähän niinku avasi sitä maailmaa vähän erilaisemmaksi. Sellaista uutta perspektiiviä sit siihen niin kuin itse elokuvaan ja storyin, mitä siinä oli. Ja siinä on jo hieno kokonaisuus tää Star Wars. Kyllä se niin kuin hyvää viihdettä on, että se hyvin avaruuselokuviin menee. Ei ne vanhan ajat tähtien sodat niin sellaisia hulppeita. Ja niistä tehosteet oli hyvät, mutta se on jo hyvät huumorit ja niinku puvustus on ainakin mun mielestä niin tosi hyvin tehty. Varsinkin että se sotilaakkinen imperiumi Stormtrooperit vai mitä ne oli niin ne on niinku hienoa, että ne oli oikealla niinku varusteilla. Et mä en tykkää yhtään niinku tietysti tietokoneella tehty joku puku tai joku semmoinen. Ne menee ihan löyrinäkselle, niitä oikeesti on tehty ihan pirun hyvin. Mieluummin joku puku päällä.